Mehän oltiin jo tuolla terminaalissa ja sitten tämä yksi sankari kertoo, että hänen lompakko ja passi ja kaikki ei olekaan enää mukana, niin ne oli täällä bussissa. Onneksi meillä on aikaa koneen lähtöön ja kerittiin vielä hakemaan, eli päästiin melkein lentokentälle, kun tuli ensimmäinen pieni vastoinkäyminen, mutta se on hoidettu ja lompakot ja passit saatu takaisin ja nyt mennään uudestaan lentokentälle. Mä en kyllä välttämättä mihinkään sähkötojotaan tai Renaultiin haluaisi. Se kaikki mersut. Ei täällä ole keksitty mersuja. Jumalauta. Laskeuduimme Alicanteen ja tästä taksilla sitten hakeen pyörät. Sinne on joku 40-50 kilsaa missä ne on ja sitten saadaan ne alle. Täällä on nyt sitten ekana päivänä tämmönen keli, eli pyörä pysyy parkissa ja tehdään jotain muuta. Käytiin tässä ravintolassa syömässä, tilattiin 200 gramman pihvit ja käveltiin suoraan siitä tähän ulos ja nyt etsitään seuraavaa ravintolaa. Tää ravintola ei tyydyttänyt meistä kyllä ketään, eli seuraavaa kohon. Se on Rönni Espsaniassa! I want the Diavola and plus Serrano ham. For me, the Hawaii. Joo, asiahan on sillä, että unohdin mun ajohanska kotioon ja ajettiin se muutama kilometri tohon hotellille, niin se ei ollut kauhean mukavaa, kun sato vettä. Nyt sitten löydettiin tämmönen pyöräkauppa ja täältä sitten uudet hanskat. Nyt on sitten hansikkaakin. On huomenna mukavampi lähteä tuuppaan. Huomenna yritetään jo aika pitkää siivua heti. Ei jäädy näpit. Siinä on vähän autohoitotuotteita ja öljyä ja akkuja. Ja ihan perustumusta vämpyyripornoa. Niin, ne kuuluu autonhoitoon. No niin, se oli aamupala syöty ja kakkospäivä startattu. Eilen oli oikeastaan reissu ainut päivä, kun ei ole niin väliä, sataako vettä vai minkälainen keli on, koska eiliselle päivälle ei ollut suunnitelmissa ajoa muuta kuin tähän hotellille ja se oli muutaman kilometrin siirtymä. No eilähän oli aika karsea keli. Vettä tuli ja kauhea tuuli ja kaikkea, mutta niin kuin sanoin, se ei haitannut ja nyt täällä näyttää keli oikein mukavalta. Tänään yritetään tuupata se aika pitkä siivu Barcelonaan saakka ja kyllä se tuohon matkalle näytti semmoista jopa plus 24 astetta, niin veikkaan, että tästä tulee kyllä hieno päivä. No niin, tästä se lähtee. Virittelen GoPron rintaan kiinni ja Barcelonaan. Olisikohan se noin 500 kilsaa. Katsotaan kuinka pitkälle mennään ja sitten seurataan myöskin totta kai tätä säätä. Jos näyttää, että siellä on huonompi keli, niin mennään sitten rauhallisemmin sinne ylöspäin, että ihan tilanne elää. Nyt olemme jossain Valensiassa ja etitään taas moottoripyöräliikettä. Villelle kypärämyssy, sillä vähän puhaltaa korviin ja sitten jos olisi kaukaa viisas, jos me sinne vuoristoon päästään, niin ehkä mäkin tarvin jonkun pitkähihasen tuulisuojan tai jonkun tähän ajotakin alle, kun mulla on joku teepaitoja mukana. Siinä Ville.
Nyt on masu täys taas ja etsitään joku kauppa, mistä saa vähän pitkähihasta paitoa. Vähän lämmikettä alla. Ollaan Peniskola nimisessä paikassa tankille tähän ja vähän pitäis päästä puhelinta ja GoProtakin pikkasen lataamaan. Täytyy mennä tuohon ravintolaan kahville ja kysyä saisiko siinä latailla sitten samalla. Eli erikoinen, löydettiin tommonen pikku kylä, tosta ajeltiin sen läpi ja tässä 4-5 välissä, en tiedä onko nyt just sit oli joku taukoaika kylässä. Ei ollut ketään missään, aivan niinku aavemaista keskellä päivää, niin oli erikoinen ajalla. Siinä se pyörittiin vähän siinä kylässä ja sitten jatkettiin matkaa. Sitten seuraavaksi päivän viimeinen siirtymä, tästä on pari sataa kilsaa vähän reilu. Barcelona. Päästiimme Barcelonaan. Yli 600 kilsaa tänään. Ei kyllä tuntunut niin pitkältä, oli jotenkin letkeitä ajoja. Toki kun pitkästä aikaa taas ajaa, niin ei siihen heti kyllästy. Ja hauskoja tienpätkiä. Välillä vähän puudutti niin sanotulla motarilla. Mut suurimmaksi osaksi ihan mukavia teitä. Ja ei mennyt lähetty vielä ettiinkään mitään serpenttiiniteitä. Katsotaan takaisin tullessa sitten, tai takaisin mennessä, että löytyykö tolta pätkältä kuinka niitä. Ja sitten hotellihuoneeseen ja suihkua ja iltapalaa ja kohti huomista päivää. Tänään lähdetään sitten sinne vuoristoon. Nyt nähdään toivottavasti vielä jotain ihan uudenlaisia maisemia ja teitä. Keli näyttää vielä ainakin oikein hyvältä. Siellä on ihan sininen taivas.